No niin, sitten kaverin kanssa tultiin piipahtamaan Kerimäen eräällä nähtävyydellä. Eli tässä on sitten tämä Raikuun salpalinja. Tämä on tosiaan tällainen 1,5 kilometrin mittainen luontopolku, minkä varrella on 3 bunkkeria. Itse asiassa yksi bunkkeri. Yhteen bunkkeriin pääsee noita portaita pitkin tonne alas. Sieltä olisi voinut muuten kyllä käydä kuvailemassa, mutta se näkyy olevan ihan pimeätä nytten, niin eipä sieltä olisi mitään näkynyt sitten. Salpalinjaa tosiaan. Niin sitä piti sanoa, että tämä on tosiaan niin 1,5 kilometrin mittainen luontopolku, niin tämän varrella on 3 bunkkeria. Sitten on tämä kuvissa tuo näkyvä kivimuuri rakennelma. Se on noin 3-4 metriä korkea, niin sitäkin on noin 1,5 kilometrin verran. Sen niminen paikka kuin Villala, mikä on tietääkseni edelleen Raikuun ja Kesälahden puolella, niin kesällä 44 se oli linnoitettu, joka oli siis välirauha aikana 40-42 vuonna. Ja sitten näissä kivimuurissa on se, rakennelmassa on se mielenkiintoinen juttu, että sitä ei ole muualla niin kuin salpalinjaa rakennettu, se on vaan niin kuin tässä kohtaa. Kyllä, tällainen historiallinen nähtävyys oli nyt katsausvuorossa, niin täytyy nyt talsia autolle päin, koska 3 vartin päästä, eli 2 meikäläisellä alkaa Savonlinnan keilahallilla keilausvuoro. Kyllä. Tuossa äsken, mitä kuvasin tuota kivimuurirakennelmaa, niin se ei siinä kohi ihan tainnut olla 3-4 metriä korkea, mutta tuossa se ainakin näyttäisi todennäköisimmin olevan sen verran. Kyllä vain. On se välillä täällä mukava täällä luonnon keskellä käydä, että ei tarvi aina siellä semmoisessa kovassa vilinässä olla, niin mukavaa välillä luonnossa käydä rauhoittumassa, katselemassa jotain nähtävyyksiä, niin kuin tämä salpalinja nyt oli vuorossa. Silloin tosiaan tämän luontopolun alus oli muistaakseni myös panssariesteitäkin oli. Panssariesteitä. Mut jees, ei tässä sen kummempia. Et nyt tuli vuorostaan tämmönen historiallinen mesta kuvattua. Jees, näihin tunnelmiin ja muurisiin kuviin täältä Raikuun salpalinjalta päin.